Moro, editti niinku täällä, terve. Mä unohin tätä hyvää aloitukseen, joten tässä nyt tämmönen. Tää on siis random video tänne, random klippejä, subscribe and like, niin teen näitä lisää, ei muu muu moi. Ootteks muuten ylpeä, että mä oon vihdoinkin oppinut katsoa vähän kalenteria siis. Hyvää Mikael Agrikolan päivää. Ei mitään muista kuin mitä sekin heppu teki, mutta ehkä pitäis tietää. Joo. 3:30 perjantai 9.4. 2021. Mun on pitänyt palata pulloja tässä joku päivä. Lasketaan paljon mulla on pulloja. Sinä olet hiljaa. Tätä on tullut lipitetty kuule paljon. Holy shit. Kiitos Uukku. 3,25 €. Ja sit heitetään ne takas tänne. Mulla on nyt paha tapa jättää tämmösiä pohjia, mut ei voi mitään. Mut vaan 1,5 litran pulloihin, et hei näissä. Ja tähän mä oon tullut koukkuun. Liian hyvä. Shoutout mun hyvä frendi. En viti shoutout kuitenkaan nimeä, koska en tiedä haluunko hän nimeä tähän. Mut... Ding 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 ding. Ja tuolla muka sataa lunta. +3 astetta lämmintä. Tuolla muka sataa lunta. Tällä kyllä näytä tällä hetkellä sataa vaan mitään, mutta jos se on jotain, niin se on vettä. Loppunutkaan siihen vaan. Mä lähdin sit Lidliin tänään vielä. Kävin Lidlis jo. Palattunut siis pulloja. Nyt mä oon jossain päin Vantaata. Muutama pyyhki päästä Lidlistä, koska mä kävelin, koska näitä busseja menee hitto tunnin välein. Niin ei tässä oo muuta kuin apaat puoli tuntia seisotteluun. Ja näin. Mä kävelin jo yhden pyyhki eteenpäin, mutta se toinen oli sen kaukana. Mä katsoin, että sinne ei ihan viittinyt. Kello on nyt siis about melkein 20 yli. Ja mun dosa tulee 36 yli. Ja then, yes. Kello on siis about 20 yli 7. Kyllä MRJ:tä täällä, kun Blind Channelin tyypit on siellä vieraana loppuillaan 9 asti. Ja mä oon nyt kuunnellut sitä aika pitkälti. Koko tän ajan Lidlis käyty ajan näin. Jotka varmaan sillä verkeä. Tähän vaan tulee tämmönen montake. Bussi montake. Mulla on tämmönen reppu mukana, koska tulihan se rahaa tulla. Mun ei pitänyt tuhlata rahaa, mun piti vaan niinku viedä ne pullot. Mut koska mulla oli vähän nälkä, niin mä nälkä siellä sitten meni kauppaan ja sehän ei ole ikinä hyvä asia, niin siinä meni se tapoit pitänä. Ei voi mitään. Se on nyt tulevaisuuden ongelma kai sitten. Mennään sille. Mut nyt otetaan bussi. Se montakin kuvailut jäi sitten lyhyen. Nyt mä chillaan päivän loppuun ja sitten on tässä. Eka klippi ei edes mitään muistikuvaa, milloin mä kuvasin sen. Mut nyt mä finishasin tän nyt jotenkin, joten kiitti kun olet messis. Subscribe and like and... Joo. Moi.